Haluatko antaa vauvallesi lahjan, joka kestää koko elämän? Vesi on vauvalle luonnollinen elementti, jossa hän on ollut jo 9 kuukautta. Mutta tiedätkö, miten tukea lapsen vesisuhdetta turvallisesti ja iloisesti? Monet vanhemmat etsivät vauvalleen ensimmäistä harrastusta, mutta pelkäävät vettä elementtinä. Kuinka käsitellä pientä lasta vedessä? Ja entä jos vauva pelkää tai on itkuinen? Nämä huolet ovat täysin ymmärrettäviä. Ei hätää, me autetaan sua. Moikka! Mä olen Pirita, Calypso vesitanssikoulun yrittäjä. Mun ohjauksessa jokainen lapsi ja perhe tulee huomioitua tunnilla yksilöllisesti ja se on mulle tosi tärkeää. Mä myös haluan tarjota tunnin tarinallisena elämysmatkana, johonka aktiviteetit solahtavat sisään. Vauvaunnissa lapsestasi tulee veden ystävä turvallisessa, yksilölliset kehitysvaiheet huomioivassa opetuksessa. Ja vauvaunnissa aloitetaan vesiturvallisuustaitojen harjoittelu iloisten laululeikkien avulla. Vauvana aloitettu säännöllinen uintiharrastus on suuri lahja lapselle. Se mahdollistaa nopean kehityksen ja uinnin varhaistaitojen oppimisen ennen kouluikää. Asiakkaidemme mukaan vauvauinti on viikon odotettu kohokohta koko perheelle. Meidän vauva- ja perheuinneissa musiikki ja tarinallinen opetus vievät mukanaan innostavaan vesiseikkailuun. Systemaattisen lapsen kehitysvaiheet huomioivan opetuksemme ansiosta lapset rentoutuvat ja oppivat helposti uusia taitoja vedessä. Vanhemmat löytävät itselleen ergonomiset asennot uittaa lasta ja tukea tämän oppimista vedessä. Ja mikä parasta, vauvaunnista saa vertaistukea ja uusia ystäviä. Meillä on paljon kokemusta eri-ikäisten lasten ohjauksesta ja sen pohjalta voimme kertoa, mitä voi odottaa säännölliseltä harjoittelulta. Jo vuoden vanhat lapset saattavat lähteä itse sukeltamaan, 2-3-vuotiaat voivat edetä vedessä itse apuvälineen kanssa ja jotkut lapset uivat ja sukeltavat itsenäisesti jo 4-vuotiaina. Vauvauinnin tärkein tehtävä on luoda lapselle hyvä ja turvallinen olo vedessä. Kun tässä onnistutaan, lapsen rohkeus ja taidot karttuvat säännöllisen harjoittelun myötä. Tarjoamme perheelle yhteisen harrastuksen, jossa kaikilla on mukavaa. Vauva- ja perheointiryhmämme kokoontuvat kerran viikossa lämminvetiseen altaaseen. Vauva on valmis aloittamaan 3 kuukauden ikäisenä, jos hän painaa jo 5 kiloa. Perheuinti soveltuu niin uinnin vasta aloittaville vauvoille tai tenaville, että useamman lapsen perheille. No miksi harrastus kannattaa aloittaa heti? Lapsi on pieni vain hetken. Vanhempana uimaan oppiminen on työläämpää. Harrasteryhmämme ovat pieniä ja täyttyvät nopeasti, koska moni asiakas jatkaa harrastusta useamman vuoden. Tutustu nyt vauva- ja perheuintiimme ja lähde mukaan koko perheen uintiseikkailuun. Valitse sopiva ryhmä ja ilmoittaudu helposti mukaan verkkokauppamme kautta. Paikat täyttyvät nopeasti. Anna vauvallesi lahjaksi hyvä vesisuhde ja edellytykset varhaiselle uimaan oppimiselle. Nähdään pian altaalla iloisten vesileikkien merkeissä.